Pyydän teitä kääntämään Raamatussa roomalaiskirjeen lukuun 6 jakeeseen 17. Roomalaiskirje luku 6. Mikä etuoikeus olla mukana täällä. Ylistän Herran suurta armoa Jimin ja hänen perhekuntansa elämässä ja monien jo ystäviksi tulleiden ihmisten elämässä täällä Porvoossa. Ja me saadaan kokoontua yhteen iloitsemaan meidän suuresta pelastajasta ja oppia tuntemaan toinen toisiamme ja syventää meidän ystävyyssuhteita. Mä ajattelen, että tämmöinen bestis-ajattelu on täysin epäraamatullinen ja meillä on yksi bestis. Meillä on iankaikkisuudessa syviä, hyviä, totuudellisia, kauniita ystävyyssuhteista miljoonien pyhien kanssa ja että me saamme kasvaa jo tässä ajassa, niissä on käsittämätön etuoikeus. Kiitos järjestelyistä, jotka tänne on niin helppo tulla tänne ilmaiseen ja valmiiseen pöytään. Tuskin kukaan, joka eilen oli mukana kuuntelemassa Miskan opetusta, oli ilman, että selkäpiissä oli ravisteleva. Meni läpi siinä yhdessä kohdassa, kun Herra armossaan avaa pieniä pilkahduksia hänen pyhyydestään ja toisaalta meidän syntisyydestään ja Kristuksen suuresta työstä. Kiitos myös Tuomakselle. Tuomas, tässä vuosien mittaan erilaisissa roolissa olen Tuomasta pyytänyt lähettämään opetukset viikkoa aikaisemmin ja on joskus yleensä saanut edellisenä yönä kello 3. Mutta näin se progressiivinen pyhitys menee eteenpäin monella saralla ja nyt hän lähetti sen meille viikko sitten ja ajattelin, että mies hän on kasvanut. Eikö meillä ollut hieno opetus siitä, kuinka Jumala kutsuu meidät pyheyteen ja rakkauteen. Ja nyt me käymme vielä kerran tässä Jumalan sanan eteen ja etsimään hänen kasvojaan ja oppimaan häneltä. Luen roomalaiskirjeestä luvusta 6, jakeesta 15, jakeeseen 23. Miten siis on? Saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lain vaan armon alaisia? Emme tietenkään. Ettekö tiedä, että ketä palvelemaan ja tottelemaan te antaudutte sen orjia, te olette joko synnin orjia kuolemaksi ja kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka olitte ennen synnin orjia, olette tulleet sydämestänne kuuliaiseksi sille opetuksen tai opin muodolle, jonka johtoon teidät on annettu. Ja että synnistä vapautettuna teistä on tullut vanhurskauden palvelijoita. Nyt puhun inhimillisellä tavalla teidän lihanne heikkouden tähden, samoin kuin te ennen annoitte jäsenenne saastaisuuden ja laittomuuden orjiksi laittomuuteen, antakaa nyt jäsenenne vanhurskauden palvelijoiksi pyhitykseen. Kun olitte synnin orjia, olitte vapaita vanhurskaudesta. Minkä hedelmän te siitä silloin saitte? Sen, mitä nyt häpeätte, sillä sen loppu on kuolema. Mutta nyt, kun te olette synnistä vapautettuja, teistä on tullut Jumalan palvelijoita, teidän hedelmänne on pyhitys ja sen loppu on iankaikkinen elämä. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja, karisma, on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Herra, me pyydämme, että sinä voisit avata tämän sanan niin, että me pääsisimme sisälle sinun todellisuuteen, Jumalan valtakunnan Jeesuksessa Kristuksessa, ja me kasvaisimme Jeesuksen Kristuksen tuntemisessa, ja sitä kautta meidän hedelmämme kasvaisi sinun kunniaksi ja sinun seurakuntasi rakennukseksi. Tämä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Jokainen langennut ihminen on identiteettikriisissä. Tämä näkyy kaikkialla, kaikissa ihmisissä, lapsissa, nuorissa aikuisissa ja vanhoissa ihmisissä.
Muistan, kun 19-vuotiaana nuorena miehenä pääsin silloisen parhaan suomalaisen lentopallojoukkueen sen mukaan ja pääsin pukuhuoneeseen samojen miesten kanssa, joiden peliä olin katsonut noin 7 vuotta Saarijärven koululla vuodesta toiseen. Nyt olin samassa pukuhuoneessa. Ja tulisin olemaan koko vuoden samoissa reeneissä, samoissa peleissä. Tietynlainen sen elämän ajan yksipä unelma. Ongelma oli, että katsoessaan noita nuoria miehiä, jotka olivat olleet minun esikuvia, sanoisinpa idoleita, ei ollut mukava olla siinä. Se toi tietynlaisen hyytymisen ja jopa lamaantumisen. Huomasin nopeasti, että en ollut yhtä hyvä kuin he, enkä käyttäytynyt kuin he. Mutta he olivat minun epäjumaliaan, idoleiksi me kutsumme niitä, joka tarkoittaa epäjumalaa. Ja idolisointi saa ihmisen käyttäytymään mitä eriskummallisiin tavoin. Joissakin se meissä saa äärimmäistä jännittyneisyyttä, niin kuin minussa sinä päivänä saisi sinä vuonna. Toiset näkee nämä idolinsa paljon paremmassa valossa. Toisia se saa meidät imartelemaan näitä idoleita. Ja useimpia, jos ei kaikkia, niin me haluamme matkia niitä tavalla tai toisessa. Miettikää itsenne, kun saatoitte jopa tulla tähän tilanteeseen tänään tai niihin moniin eri tilanteisiin. Miksi juuri siinä tilanteessa sinua rupesi jännittämään, lamaantumaan ja sä haluaisit itse asiassa karata pois? Siihen on omat syynsä. Ja se on siinä, että meillä on suuri identiteettikriisi. Se on se sama syy, kun meillä tänä päivänä tai viimeisen 5 vuoden aikana, 10 vuoden päässä on aivan itse asiassa karmaiseva biologinen identiteettikriisi tai seksuaali-identiteettikriisi, anteeksi. Minä olen se, miltä minusta tuntuu tänään. Seta on tehnyt karmevaa hyvää työtä ajaksaan tämän kriisin jokaisen nuoren elämään koulussa. Aivan kuin nuorella ei olisi muita kriisejä jo riittäväksi. Häpäisevä. Missä sinun identiteettisi lepää? Minun tarkoitus on nyt seuraavan 45 minuutin aikana näyttää, että kun sinussa Jumala on tehnyt tämän syvän armon työn, niin sinun identiteettisi on aina Kristuksessa. Ja se tuo valtavan hedelmän ajallaan Jumalan kunniaksi ja sinun itseäsi vapauteksi ja lähimmäisen rakennukseksi. Paavali näyttää tässä roomalaiskirjeen luvussa 6, mitä tarkoittaa olla yhteydessä Kristukseen. Mitä tarkoittaa olla Kristuksessa? Tämä on itse asiassa merkittävimpiä oppeja Raamatussa. Jos me ruvetaan kohta käymään tuota tekstiä läpi, ja minä olen roomalaiskirjeessä etupäässä tämän tunnin. Mutta hän sanoo jakeessa 17, kiitos Jumalalle, että te, jotka olitte synnin orjia, olette tulleet sydämestänne kuuliaiseksi sille opetuksen muodolle, jonka johtoon teidät on annettu. Nyt jokaisen tarkan Raamatun lukijan pitäisi kysyä, minkä opetuksen muodolle? Minkä minkä didakein, minkä oppimisen muodolle? Teidät on annettu, te olette tulleet passiivissa sydämestänne kuuliaiseksi opetuksen muodossa. Ja se opetuksen muoto, jota hän on käynyt luvuissa 1-5, varsinkin luvussa 5 ja 6, on, että ihmisellä, joka on pelastettu, joka on vanhurskautettu, hän on yhteydessä Kristukseen. Englanniksi puhutaan union with Christ. Raamattu kertoo muistaakseni vain 3 kertaa käyttää sanaa kristitty. Mutta Paavali itse käyttää
yli 150 kertaa Kristuksessa tai hänessä tai hänen yhteydessään tai muita erilaisia tapoja synonyymisesti. Se on ratkaiseva paavalilainen ja Jeesuksen ymmärrys, mitä tarkoittaa olla pelastettu. Olla Kristuksessa tai yhteydessä Kristukseen. Tämän todellisuuden hahmottaminen auttaa meitä näkemään ja kokemaan, mitä tarkoitamme pelastuksella kokonaisvaltaisesti, mukaan lukien se pyhittyminen, josta tänään ja eilen olemme puhuttaneet. Joten olen rukoillut muutamia viikkoja, että tämä teksti voisi vahvistaa sinun luottamustasi ja rakkauttasi Kristusta kohtaan, kun ymmärrät, että sinä olet jo yhteydessä Kristukseen. Niin kuin kaikki tekstit, niin tämäkin teksti pitää laittaa tähän draaman kaareen, tähän raamattuteologiseen, tähän yhteen kertomukseen. Pyhä Jumala kertoo kertomuksen itsestään Raamatussa. Ja me emme palvele Raamattua, vaan me palvomme sitä Jumalaa, joka on ilmoittanut itsensä näissä teksteissä ja kertomuksissa tässä todellisuudessa. Ja Jumala kertoo tämän kertomuksen, luo tämän koko luomakunnan kertoakseen, millainen hän on pyhänä. Niin kuin Miska jäi melkein ilman sanoja eilen, mitä pyhyys tarkoittaa, niin me jäämme. Mutta hän ei jätä meitä ilman ymmärrystä, koska hän kertoo kertomuksen. Kertomuksella on pointti ymmärtää jotakin toisen persoonan karakteerista sen kertomuksen kautta. Näinhän elokuvat ja hyvät kirjat toimivat. Ja Jumala loi tämän luomakunnan täydelliseksi, harmoniseksi, kauniiksi, toinen toistaan tulevaksi kokonaisuudeksi. Saattaisipa joku veli täällä kutsua sitä sopivuudeksi. Mitä tarkoittaa, että kaunis on sopivuutta? Viekää Tommi juomaan lasi viiniä ja kysykää. Mutta tämä luomakunta on hyvä ja pyhä ja kaunis, totuudellinen. Jopa luomakertomuksella päivä 1 ja 4, 2 ja 5 ja 3 ja 6 ovat harmoninen. Ja luomakunnan kliimaksina hän luo ihmisen, miehen ja naisen, joka viljelemään ja varjelemaan. Ja sitten 7. päivänä hän vie tämän luomakunnan lepoon, hänen omaan lepoonsa, Herran lepoon. Tämä totuus on äärettömän tärkeä, kun me puhumme pelastuksesta ja yhteydestä Kristukseen ja pyhittymisestä. Koska ihminen Jumalan kuvana luotiin heijastamaan tätä Jumalan pyhyyttä kaikessa tässä tekemisessä ja olemisessa. Katsoimessamme toista ihmistä, me näemme Jumalan, joka tulisi heijastaa pyhää Jumalaa, kun ihminen luottaa Jumalaan. Ja kun hän on kuuliainen Jumalalle ja hän on syvässä rakkaussuhteessa Jumalaan. Ja tämä pursuaa syvään uskolliseen yhteyteen myös kanssaihmisten kanssa. Ja Aadam edusti koko ihmiskuntaa, niin kuin Paavali sanoi Roomalais 5. Hän edusti ihmistä, mutta hän edusti ihmistä myös kapinallisuudessa. Ihminen on kapinallinen ja sen tähden ihminen kuolee. Sen tähden meillä on riitoja, koska me emme luota Jumalaa. Ja niin kuin menee Aadam, niin menee hänen seuraajansa. Niin kuin menee urheilujoukkueen kapteeni hutunkeitossa tai arvaheitossa, niin menee myös se joukkue. Ja niin koko ihmiskunta elää täällä kadotuksessa, pimeydessä, valheessa, epäluottamuksessa, kuolemassa. Mutta Jumala antaa lupauksen, että hän tuo käärmeen murskaajan, Genesis 1. Mooses 3.15, uuden Aadamin, lupaus, joka sitten annetaan Abrahamille ja Daavidille ja saa uuden liiton täyttymyksensä Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesus, joka on Abrahamin ja Daavidin poika, Messias ja toinen Aadam. Ja hän luo uuden liiton kautta ihmiseksi, uudeksi ihmiseksi.
Ja itse asiassa Roomalaiskirje 1 on puhunut tästä. Me olemme epäjumaliemme vankeja. Me tarvitsemme uuden edustajan. Ja nyt sitten luvussa 3 hän kertoo tästä uudesta edustajasta. Ihminen, joka on Jumalan vihan alla, niin Jumala lähettää oman poikansa. Jumalan vanhurskaus, josta laki ja profeetat todistavat, onkin ilmoitettu ilman lakia, ja 3.21. Jumalan vanhurskaus tulee uskosta Jeesukseen, Kristukseen, kaikille, jotka uskovat. Ei ole mitään erottelua. Kaikki ovat tehneet syntiä, ovat Jumalan kirkkautta vailla, mutta saavat lahjaksi vanhurskauden. Ja niinhän luvussa 3 ja 4 kertoo vanhurskauttamisesta. Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Hän vaan sanoo ihmiselle, että sinä olet vanhurskas. Ja sitten tämä ihminen saa vanhurskauden lahjaksi ja hän on pyhä. Tuomioistuimessa. 4.5. Jumala vanhurskauttaa jumalattoman. Ja niin hän kertoo luvussa 4, kuinka hän vanhurskautti jo Abrahamin samalla tavalla, kuinka hän vanhurskautti Daavidin samalla tavalla. Ja nyt luvussa 5 hän sanoo, me olemme tulleet uskosta vanhurskaudeksi, me luotamme Kristukseen, meillä on rauha eikä enää vihaa Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Koska Jeesus Kristus on kuollut, hän on ottanut vihaan, hän on noussut ylös. Ja nyt me kerskaamme emme enää itsestämme, vaan Jumalan kirkkauden toivosta. Ja sitten hän kertoo luvussa 5 tästä ensimmäisestä Aadamista, joka edusti meitä, ja toisesta Aadamista Kristuksesta, joka edustaa kaikkia niitä, jotka luottavat häneen. Ja näin hän pääsee lukuun 6. Jos tämä armo on ihan älytön, hän ottaa vaan ihmisen ja julistaa hänet vanhurskaaksi, ennen kuin hän tekee yhtään mitään. Luonnollisesti herää kysymys, että jos armo on noin vapaa, niin tarkoittaako se sitä, että sitten jatketaan synnissä elämistä? Ja luku 6 vastaa tähän kysymykseen, että no ei tietenkään. Anna minä nyt kerron ja muovaan teille, että ei tietenkään sen. Koko pelastuksen pointti on vapauttaa sinut mistä? Synnin orjuudesta. Pelastus ei ole perimmältään helvetistä, älkää ymmärrätkö väärin. Synti johtaa kuolemaan ja iankaikkiseen kadotukseen. Pelastus on sinun synnistä. Jumala vapauttaa sinut synnistä elämään hänelle. Ja se on tämä luvun 6 pointti. Puhumme yhteydestä Kristukseen koko luku 6. Ja sen seuraukset meidän pyhittyiselämällä. Hän aloittaa luvun 6. Mitä siis sanomme, jos meidän on pysyttävä synnissä? Onko armo tullut suureksi? Ei tietenkään. Ettekö te ymmärrä? Kuinka me, jotka olemme kuolleet synnille, vielä eläisimme siinä? Ettekö tiedä, että meidät kaikki, jotka on kastettu Kristukseen ja Jeesukseen, on kastettu hänen kuolemaansa? Velit ja sisaret, sinun kasteesi ei ole merkki sinun seurauksestasi, päätöksestäsi seurata Kristusta. Se on merkki siitä, että sinut on liitetty Kristukseen hengessä. Näinhän me kastetaan niin kuin Kristus meni maahan tai hautaan ja nostetaan sieltä ylös. Näinhän me kastetaan, eikö niin? Kuva siitä yhteydestä Kristukseen. Jos hän jatkaa, meidät on yhdessä hänen kanssaan haudattu kasteen kautta kuolemaan, niin itse Kristus herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta. Miksi? Että me vaeltaisimme uudessa elämässä. Ja tämä uusi elämä on Kristuksessa tai yhteydessä Kristukseen. Paavali käyttää toisaalla 2. Korintolais 5.17 samaa asiaa hieman eri tavoilla sanoen. Siis, jos joku on Kristuksessa, jos joku on liitetty Kristukseen, hän on uusi luomus. Hän on uusi luomus tai luomakunta, sama sana. Mikä on vanha on kadonnut, uusi on tullut tilaan. Nyt sinä olet uusi ihminen. Sinä et ole enää sama ihminen kuin ennen kuin sinut liitettiin Kristukseen. Sinä olet uusi ihminen, koska sinut on liitetty Kristukseen.
Ja ennen kuin me päästään konkreettiseen pyhitykseen, niin minä haluan kertoa, miten roomalaiskirjeessä ja yhdestä efesolaiskirjeen, mitä tarkoittaa, että sinut on liitetty Kristukseen. Ensimmäisessä, sinut on liitetty Jeesukseen, tai sinulla on yhteys Jeesukseen, hänen rakkautensa Jumalan armovalinnan kautta, niin kuin me kuulimme edessä. Efesolais 1.3. Hän on valinnut sinut meidät rakkaudessa. Meidät olemaan pyhiä ja nuhteettomia hänessä, rakkaudessa hän edellä maali. Me emme täysin tätä ymmärrä. Meidät on adoptoitu Kristukseen. Hänen rakkaudella ei ole ollut alkua, eikä sillä ole loppua. Calvin sanoo näin, ällistyttävällä ja jumalisella tavalla Jumala rakasti meitä jopa silloin, kun hän vihasi meitä. Oletko ikinä miettinyt tätä, että toisaalta me olimme hänen vihansa alla, ja toisaalta Jumala rakasti jo meitä ennen maailman perustamista. Nyt pikku Mikon aivokapasiteetti alkaa loppua siinä vaiheessa. Mutta yhteys Kristukseen on Jumalan aivoituksessa jo ennen luomakunnan alkua. Mutta yhteys Kristukseen meidän elämässä ja hänen rakkauteensa tulee itse asiassa Jeesuksen inkarnaation kautta. Jeesus edustaa luvussa 5, niin kuin Paavali kertoo, edustaa meitä samalla tavalla kuin Aadam edusti meitä. Ja niin kuin menee edustaja, niin menee kansa. Jos te muistatte jotakin minun opetuksesta roomalaiskirjeessä, niin se on tämä. Niin kuin menee sinun edustajasi, niin menet sinäkin. Sinä menet juuri samaan lopputulokseen. Ihminen, joka on Aadamissa luonnostaan, hän on synnin orja. Hän tekee sitä, mitä synti haluaa. Hän seuraa syntiä. Ja koska hän seuraa syntiä, hänellä on jatkuva identiteettikriisi, koska hänet luotiin seuraamaan Jumalaa, heijastamaan Jumalaa, mutta hän koko ajan on niiden omien epäjumaliensa ori. Hän seuraa niitä, eikä hän pääse eroon. Hän voi vaihtaa lentopallosta kyllä koripalloon. Mutta hänellä on sama ongelma. Hän voi jättää, että jätän tämän koko urheilu. Eihän siitä ollut mihinkään, rupeen musiikkia. Niin sieltä löytyy omat. Ja ehkä se talon rakentaminen onkin se paras asia. Ja sitten hän tekee sen talon ja rupeaa kumartamaan sitä. Se ei poistu se, että sinä vaihdat sitä alaa. Jotkut meistä on yrittänyt sitä. Koska me emme voi muuttaa itseämme. Mutta Jumala tulee meidän tasolle ja hän edustaa meitä Kristuksessa. Jumala tuli lihaksi, hän kasvoi viisaudessa muuten. Jeesus Kristus sanotaan, kirjoitukset sanoi, hän kasvoi viisaudessa. Useimmilla meillä on hirmu kiire jonnekin. Mä en tiedä, minne se kiire aina on. Jeesuksella ei ollut kiire. Hän kasvoi viisaudessa 30 vuotta puusepän poikana ja puuseppänä. Ja hän oppi kuuliaisuuden, kirjoitukset sanoo. Ei sillä, että hän olisi ikinä ollut syntinen, mutta hän oppi ihmisenä kuuliaisuuden. Ja Filippiläiskirjassa sanoo, että hän oli kuuliainen hamaan ristin kuolemaansa. Velit ja sisaret, niin kuin menee toinen Aadam, niin menee kaikki, jotka häneen luottavat. Yhteys Jeesukseen ja hänen rakkautensa tulee esille hänen inkarnaationsa, joka on hieno sana inkarnees, hänen lihaksi tulevansa kautta. Jeesus on tullut ihmiseksi meitä lähellä. Yhteys Jeesukseen on Jumalan aivotuksessa ollut jo menneisyydessä. Se tuli historiassa Jeesuksen inkarnaation kautta 2 eri tavalla, Paavali kertoo. Jae 5. Jos kerran meidät on yhdistetty hänen kanssaan, Kristuksen kanssa yhtäläisessä kuolemassa. Sinut on tuotu yhteyteen Kristuksen kanssa hänen kuolemassaan. Kärsimyksessä. Hänen kärsimyksissään. Kun hän kärsi, sinä kärsit. Kun hän kuoli, sinä kuolit. Ja niin kuin menee sinun edustajani, niin käy myös sinulle.
Filippiläiskirjassa hän sanoo, että minä kaipaan, että minä tulen muutetuksi tulen osalliseksi hänen kärsimyksensä. Niin kuin me kuulimme iltapäivällä, niin tulla osallisiksi kärsimyksestä on syvä Jumalan lahja. Me emme vielä tunne Kristusta kovin hyvin, ja hän antaa meidät osallisuutta hänen kärsimyksensä, jotta me opimme tuntemaan, kuinka hän oli kuuliainen loppuunsa. Ei ainoastaan yhteys hänen kuolemaansa, mutta jae 5, myös yhteys hänen ylösnousemuksessa. Teidät on yhdistetty Kristukseen hänen ylösnousemuksessa. Ylösnousemuksessa. Se on muuten futuuri. Niin kuin Jeesus nousi fyysisesti ylös kuolleista ja historiallisesti, niin meidät tullaan nostamaan fyysisesti ylös kuolleista. Kristuksen ylösnousemus takaa meidän fyysisen ylösnousemuksen pyhyyteen. Perimmäinen elämä, iankaikkinen elämä, taivas, niin kuin me usein sitä kutsutaan, pikkusen ehkä harhaan johtavaksi, anteeksi vaan. Jos taivaalla tarkoitetaan sitä, että Jumalan pyhyys asuu siellä, aamen. Jos taivaalla tarkoitetaan iankaikkisena pyhien päämääränä sitä, että me emme ole ylösnousemusruumiissa, se ei auta meitä. Meidän toivomme on konkreettisessa ylösnousemusruumiissa, niin kuin Kristus nostettiin ylös ilman syntiä, vapautettuna synnin orjuudesta. Kuinka ihminen sitten tulee osalliseksi tässä hänen omassa elämässään? 5. kohta. Yhteys Jeesukseen ja hänen rakkauteensa on hänen henkensä kautta. Se on hänen henkensä kautta. Juuri juttelimme yhden veljen kanssa, kuinka meillä kaikilla on taipumus mukautua ulkoisesti johonkin, ilman että välttämättä sisällä on tapahtunut yhtään mitään. Mutta Jumalan työ tapahtuu hengen kautta etupäässä meidän sisällä. Ja me emme heti sitä näe toisissamme, mutta me näemme sen välttämättömästi lopulta toisissamme. Se tapahtuu hengen kautta. Luvussa 8 Paavali sitten avaa tätä hengen syvää työtä, elämä hengessä. Niille, jotka elävät lihan mukaan, jae 5 on lihan mieli, mutta niille, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Tarvitaan syvä hengen työ ihmisen sisimmässä, jotta hän tulee osalleksi tähän yhteyteen Kristukseen. Ja kerran kun se on tehty, veljet ja sisaret, se ei ikinä poistu. Se ei ikinä poistu. Se henki pysyy siinä. Oletteko miettineet, että meillähän on yksi pyhä henki. Pyhä henki ei voi jakaa. Mutta se sama henki asuu teissä kuin minussa. Sen takiahan kristityt tykkää olla ihan oikeasti kasvavassa määrin toisten kristittyjen kanssa. Koska me olemme juoneet samasta hengestä. Meidät on liitetty samaan Kristukseen. Tämä voi tulla yllätyksenä joillekin, mutta että uudessa taivaassa ja maassa ei ole reformoituja ja luterilaisia ja helluntalaisia omassa kohtelussa. On olemassa pyhiä Kristuksessa. Ja tämä on syvä todellisuus, joka meidän kaikkien täytyy ymmärtää, että me lokeroi itseämme suotta syyttä toisista kristityistä. Ja samaan aikaan se, että kaikki eivät ole Kristuksessa. Ne, jotka ovat henkeä sitä juoneet, tulleet hengestä osallisia, ovat Kristuksessa. Se on ratkaiseva. Mutta yhteys Jeesukseen ja hänen rakkautensa hänen henkensä kautta. 6. Meillä on yhteys Jeesukseen ja hänen rakkautensa tulevaisuudessa, ja tätä yhteyttä muuten ei voi ottaa pois. Roomalaiskirje 8 sanoo näin. Hän, joka antoi Kristuksen teidän puolestanne. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansa, vaan antoi hänet alttiiksi meidän kaikkien edestä. Kuinka hän ei lahjoittaisi kaikkea muutakin hänessä?
Ja sitten hän menee, että kuka muuten voi tuomita kadotukseen? No Kristus Jeesus voi tuomita kadotukseen, mutta hänet on herätetty teidän puolesta. Ja hän on Jumalan oikealla puolella ja rukoilee veden edestä. Kuka voi erottaa sinut Kristuksen rakkaudesta? Ei kukaan eikä mikään. Aviomiehet, tämä tulee ihan ilmaisena, kuuluu tähän seminaarihintaan. Vanha suomalainen juttu kertoo, että vaimo sanoo, että miksi sä et ikinä sano, että mä rakastan. Mies sanoi, että kyllä mä kerroin, kun menittiin naimisiin ja jos joku muuttuisi, niin mä kyllä kertoisin sen. Älkää toimiko näin, okei? Okay? Se kuuluu siihen vanhaan elämään. Kertokaa usein teidän vaimolle, että minä rakastan sinua, mutta älkää pysähtykö siihen. Sitten sanokaa, että kyllä me molemmat tiedetään, että tämä minun rakkaus on aika puolinainen ja hyvin rikkinäinen ja ei kovin kokonaisvaltainen, mutta kyllä minä rakastan sinua. Ja sitten älkää pysähtyä edes siihen. Sanotaan, mutta Kristus rakastaa sinua aina, koska hän edustaa sinua kuolemassa ja ylösnousemuksessa ja mikä ei voi eroa. Koittakaa, mitä se tekee teidän avioliitolle, jos vaikka kerran vuodessa menisi niin kuin rohkaistus ja sanoisi niin. Puhumattakaan kerran kuukaudessa. Kristuksen rakkaus ja yhteys Kristukseen, ihminen, joka on liitetty Kristukseen, se pysyy iankaikkisesti. Sellainen on Jumalan rakkaus, että se kutoo sen Jumalan pyhyyden ja ihmisen syntisyyden rakkaudella yhteen. Siinä on jonkun verran Kristuksen tuntemista tietää, että me ei päästä osalliseksi Jumalan pyhyydestä ja tuntea omaa syntisyytemme, ja Kristuksen rakkaus kutoo sen. Tässä rakkauden virrassa me elämme. Minä olen, sinä olet, kristitty on, joka on liitetty Kristukseen uusi ehlä. Minä en enää ole sama ihminen kuin minä olin 30 vuotta sitten. Minä olen uusi ihminen. Minä en enää ole Aadamissa, minä olen Kristuksessa. Minun identiteettini ei ole siinä lentopallopelaaja, pianonsoittaja, laulaja, kirjoittaja, pastori, isä, äiti, lapsi. Minä olen Kristuksessa. Jos sinut on liitetty Kristukseen, sinut identiteettisi on Kristuksessa. Ajatelkaa, jos joku tarjoaisi minulle Ruotsin kansalaisuutta. Haluaisinko ottaa Ruotsin kansalaisuuden? En missään tapauksessa. Älkää ymmärtäkö väärin nyt. Kaikilla esimerkkeillä on omat rajoituksensa. Miksi minä en haluaisi ottaa Ruotsin kansalaisuutta? No äitini on Enosta, Kuismasta, Ilomantsista, isäni on Sotkamosta. Minä olen suomalainen, itäsuomalainen mies. Ja intuitiivisesti me kaikki tiedämme, että sehän minä, kuka minä olen. Ja nyt Paavali, mitä haluaa kertoa luvussa 6. Sinä olet nyt Kristuksessa. Haluaisitko sinä nyt vielä tehdä syntiä? No en tietenkään halua. Minä olen Kristuksessa. Se on hänen pointtinsa. Kristus on kuollut. Kristus on herätetty eleen, jotta minut vapautettaisiin synnin orjasta. Tulisiko minun nyt elää siinä synnissä? Tekisikö minun nyt mennä takaisin Aadamiin? No en tietenkään. Se on Paavalin logiikka tässä luvussa 6, varsinkin jakeessa 17-23. Tämä kaikki aloitus on se enemmän kuin aloitus, älä huolehdi Jim. Jae 17. Te olette tulleet sydämestänne kuuliaiseksi sille opetuksen muodolle, jonka johtoon teidät on annettu. Te olette Kristuksessa. Että te synnistä vapautettuna teistä on tullut vanhurskauden palvelijoita. Eli jokaisella ihmisellä on Herra, ja se Herra on joko synti, tai se on Jumala, Israelin Jahve.
ja hänen vanhurskautensa. Muita vaihtoehtoja ei ole. Ne on ne kaksi vaihtoehtoa. Ihminen, synti on hänen herransa tai Israelin Jumala on hänen herransa. Ja Paavali sanoi, että nyt jos teidät on liitetty Kristukseen, Jumala on teidän herranne. Ja synti ei ole enää teidän herran. Teidät on itse asiassa vapautettu synnin orjuudesta. Teistä on tullut vanhurskauden palvelijoita. Jos jokainen ihminen luonnostaan on tämän synti on hänen herransa, hän on vapaa vanhurskaudesta, luku 20. Tarkoittaa sitä, että synnin orja ei tee vanhurskaita tekoja. Tällähän mehän yritetään toisemme ja lapsemme niin kuin opettamaan hyville tavoille. Ja sitten jossain vaiheessa niin kuin huomaa, että Herran täytyy tehdä se syvä työ. Mä voin opettaa ne hyvät tavat. Mutta entäs se sydän, joka rakastaa vanhurskausta? Se on se synnin syvä työ. Ihminen muutetaan synnin orjasta vanhurskauden orjaksi. Ja tässä synnin orjuudessa ihminen on saastaisuuden ja laittomuuden palveluksessa, jae 21. Ja nyt, kun sinut on liitetty Kristukseen, sä katsot niitä ja sanot, että hävettää kaikki se elämä, mitä minä olen elänyt. Eikö niin? Koska se oli kuoleman elämä. Mutta nyt kristitty ei enää katso taaksepäin. Hän katsoo eteenpäin ja hän sanoo, että minä olen nyt Jumalan palvelija tai Jumalan orja itse asiassa. Minusta on tullut vanhurskauden palvelija, jae 18. Nyt hän sanoo, että minä puhun inhimillisillä terveillä. Se inhimillinen terve on nämä orjuus ja palvelisuus. Sinusta on tullut, teidän jäsenenne on tullut vanhurskauden palvelijoita pyhitykseen. Ennen te olitte laittomuuden jäseniä. Nyt te olette vanhurskauden palvelijoita. Ennen te olitte synnin orjia, nyt te olette vapaita vanhurskaudesta. Mutta minkä hedelmän te saitte? Häpeän, joka oli kuolema, mutta nyt te olette synnin vapautettuja, teistä on tullut Jumalan palvelijoita. Parempi käännös mahdollisesti Jumalan orjia. Ja jos vanhurskautus on kertaluontoinen julistus siitä, että sinut on julistettu vanhurskaaksi. Amen. Tapahtuu kerran ihmisen elämässä. Niin tämä pyhitys Jumalan herruuden alla kuuliaisena hänellä on progressio. Se ei tapahdu päivässä. Jos te vielä luulette, että se tapahtuu, niin kysykää aviopuolisolta tai naapurilta. Se on progressio, joka tapahtuu samalla tavalla siellä sydämessä, sisältä ulospäin, ei ulkoa sisältä. Se tapahtuu täällä ja sen hedelmä on se muutos. Jumala tekee, mikä aloitti täällä työllä sen vanhurskautuksen. Hän jatkaa sitä. Eli Jumala ottaa jumalattoman ihmisen ilman mitään, mutta hän ei jätä häntä samaksi. Se on se iso idea. Se on se pyhityksen pointti. Ja nyt hän sanoo, että te olette tulleet kuuliaisiksi Jumalalle. No mitä tämä kuuliaisuus nyt sitten Jumalalle on? Mitä se pyhitys on konkreettisesti? Anna mä vielä sanon, mitä se ei ole. Se ei ole platonistinen vääristymä, jossa ruumis on paha ja sielu on jäänyt jumiin ruumiiseen. Näin Platon sanoi jossakin. Tästä johdannaisena on ylihengellinen vääristymä, jossa ihmisen pyhitystä mitataan jollakin ihmeellisellä hengellisillä asioilla, jotka näyttäytyy mitä ihmeellisimpinä kaikissa kohdissa. En nyt viiti kaikkia tuoda tähän esille. Mutta siinä on joku tämmöinen ihmeellinen, ylihengellinen pointti. Mutta kun Kristus on herätetty kuolleista, ja pyhitys tapahtuu konkreettisesti sinussa,
Ja sinulle annetaan lopulta ylösnousemusruumi palvella Jumalaa. Eli pyhitys ei ole sitä, että yritetään päästä ruumiista pois. No mitä se sitten on? Se on muuttumista, niin kuin me kuulimme Tuomaksen suulta, Kristuksen kaltaisuuteen. Katsokaa vielä se jae tarkasti. Mä en ymmärrä monia asioita, mutta yhtä asiaa mä en ymmärrä. Miksi ihmiset ovat tätä ennalta määräämistä vastaan? Kuunnelkaa. Hän sanoo, että sillä ne, jotka hän on ennalta tuntenut, hän on myös ennalta määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi. Niin kuin menee poika, niin menee kansa. Meidät viedään Kristuksen kaltaisuuteen. Ja se on se pyhitys. Kaikessa. Muuttuminen Kristuksen kaltaisuuteen on erittäin vaikeata ja kipeätä Jumalan työtä meissä. Erittäin vaikeata ja kipeätä. Muutos itse asiassa aina sattuu. Kaliforniassa, jossa on asuttu, niin siellä on näitä tulee maanjäristyksiä. Joskus on nähnyt tai tuntenut sen. Siinähän ne mannerlaatat muuttaa. Ja sitten sen jälkeen jotakin on tapahtunut. Pyhitys on vähän sama, tai ihminen kun muuttuu. Nyt konkreettisesti tapahtuu jotain, ja se on aina yhtä kipeä, ja aina vakeampi se hedelmä, joka siitä tulee. Se on muutos, se on pyhitys. Vanha murenee ja jotakin uutta tulee tilalle. Se on kuuliaisuudessa kasvamista Jumalalle, noin se teksti sanoo. Se on elämän joka alueen pyhittämistä Jumalalle. Hyvä tästä pyhittämisestä. Se on joka elämän alueen pyhittämistä kuuliaisuuteen Jumalalle. Ajatukset, teot, lapsen kasvatus, seksielämä, työt, ruoanlaitto. Joka elämä, unirytmi. Itse asiassa hyvä tapa on, että mitä tahansa rupeat tekemään, niin rukoile sanoa, että minä pyhitän tämän asian nyt Jumalalle. Minä erotan juuri kaikki asiat Jumalalle. Kuulostaa vähän, mutta joka asia. Eikö Paavali sano 1. Korintilaiskirje 10, kun mitä tahansa teet, syöttää tee se Jumalan kunniaksi. Joka elämän alue. Ja mitä tapahtuu, kun ihminen kasvaa tässä? Herra on hänen herransa. Ja tiedättekö mitä? Ne toiset ihmiset, joita hän on idolisoinut, niin hän ei enää idolisoi niitä. Ja mitä tapahtuu, kun sä et enää idolisoi toisia ihmisiä? Sä voit palvella niitä. Sä voit aidosti rakastaa ja palvella heitä, koska he eivät ole sinun jumaliasi. Jumala on sinun jumalasi. Ja nyt sinut vapautetaan itse asiassa palvelemaan toisia. Sinä olet tullut pois itsestäsi Kristukseen, katsot pois ja nyt jopa se epäjumala sieltä peilistä niin rupeaa rapisemaan. Ai elämän pointti en ollutkaan minä. Unohtaa itsensä ja ruveta palvelemaan toisia. Se on iankaikkinen elämä. Nyt huomaatte, että se on aika kipeä muutos, jota me emme edes saa itse aikaan, mutta se on se pyhittyminen. Sinä olet kuuliainen Jumalalle, sinä palvot Jumalaa ja sen seurauksena se hedelmä on itse asiasta toisten lähimmäisten palveleminen. No kuinka ihminen muuttuu? Ihminenhän muuttuu paremmaksi lentopallon pelaajaksi, kun hän katsoo paljon hyviä lentopallon pelaajia. Ja menee heidän oppiinsa. Näin ihminen muuttuu. Ihminenhän muuttuu, jos hän haluaa oppia tiettyjä tietoja ja taitoja, hänen täytyy mennä mestarin luo ja tulla kisälliksi. Hänen täytyy tehdä se. Miten hän muuttuu Kristuksen kaltaiseksi? Hän katsoo Kristuksen. Me muutumme
kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra. Nyt se ongelma on tämä. Miltä se Jeesus näyttää? Ja jossakin traditioissa ruvetaan maalaamaan kuvia Jeesuksesta ja sitten mennään niiden luo ja pussaillaan ja kumarellaan ja pistetään kaiken näköisiä merkkejä. Se ongelma, veljet ja sisaret, että me emme tiedä, miltä Jeesus näytti. Hän ei jättänyt itsestään fyysistä kuvaa ja sillä on ihan varmasti joku merkittävä tarkoitus. Kun se Jumalan kuva on sen vierustoveri siinä nyt. Ja Jeesus on ylhäällä taivaassa. Ja me opimme tuntemaan, millainen Jeesus on hänen sanastaan. Kuka hän on? Hän kertoo täällä. Sen takia me sanomme, että me opiskelemme sanaa, me saarnaamme sanaa, millainen Jeesus on. Ja mitä enemmän näemme, miten uskollinen Jeesus on, me muutumme hänen kuvansa kaltaiseksi. Miten me huomaamme, miten rakastava hän on kaikkia hänen omiaan kohtaan, me muutumme rakastavaksi ja uskolliseksi. Me huomaamme, että miten aina hän puhuu totta, mutta hän tekee sen sävyisesti, kohdaten ihmisen, mutta totuudellisesti. Me muutumme hänen kanssaan. Ja ne muut idolit alkaa menettää merkkinsä. Näin ihminen muuttuu. Näin ihminen muuttuu. Miten muuten ihminen muuttuu? Roomalais 8 kertoo, miten ihminen muuttuu. Kärsimällä. Päättelen siis, etteivät nämä nykyisen ajan kärsimykset ole verrattava siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meitä. Koko luomakunta ikävöi ja odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä. Luomakunta on alistettu katoavaisen valtaan. Ei omasta tahdosta, vaan alisteen kuitenkin sen toivon varaan. Itse luomakuntakin vapautetaan turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapaudeksi. Päättelen, että nykyisen ajan kärsimykset ei ole mitään verrattuna siihen kirkkauteen. Eli pitää kärsiä. Pitää kärsiä. Kärsimys on yksi Jumalan pääagenteista, jolloin hän muuttaa meitä. Hän muuttaa meitä sisästä ulospäin. Muutosta, jota se olisi edes pystynyt pyytämään. Entäpä kun Kristuksen ymmärrys yhteydestä Kristukseen tulee makeammaksi ja makeammaksi, niin sitten tulee kärsimys, niin sanoo, että en olisi kyllä itse osannut tätä kärsimystä hakea. Mutta joo, nyt kyllä mä näen, Kristus haluaa tehdä minussa jotakin uutta. Minähän en näe ton ihmisen, joka on minun vierelläni seuraavan 15 tai 40 vuotta, syystä tai toista. Minä näen sen kautta muitakin ihmisiä eri tavalla, joita minä olen ylenkatsonut tai alikatsonut. Jumala tekee työtä minussa, eikö niin? Jotakin, mitä hän tekee. Kärsimykset ovat syvä Jumalan lahja, tosi vaikea lahja. Tosi vaikea lahja. Mutta menkäämme kärsimyksiä kohti, älkäämme juosta niitä pakoon. Kohtaamme toinen toisessa kärsimyksessä. Yllättävän vaikeaa olla läsnä. Paljon helpompi olla YouTuben takana ja pitää hyviä saarnoja. Toivomalla ja odottamalla. Me muutumme odottamalla. Olipa vahva rohkaisun sana. Odottakaa ihan rauhassa muutama vuosi tai 10 vuotta, kyllä te muututte. Mutta näinhän se teksti sanoo. Me odotamme. Me odotamme lapseksi ottamista ruumiimme luvusta. Me odotamme. Meidän pitää vaan odottaa. Ja odottaminen on joskus aika pitkä. Mutta meidän tulee vaan odottaa. Tulee se päivä, jolloin Kristus ottaa meidät kokonaisvaltaiseksi lapsiksi, mullistaa koko luomakunnan ja me muutumme hetkessä sellaiseksi kuin hän on. 1. Johannes. Niin kuin me näemme hänet, niin meistä tulee hänen kaltaisia. Ja se odottaminen itsessään muuttaa meitä. Se itsessään me opimme, että Jeesuskin kärsivällisesti oli kuuliainen loppuun saakka. Kärsivällisesti. Ei hänellä ollut kiire. Se odottaminen itsessään muuttaa meitä. Mutta ei vaan odottamalla, vaan toivomalla. Jos Miska vei meidät siunattuun epätoivoon, niin minä haluan viedä teidät siunattuun toivoon. Toivossa me olemme pelastetut.
Mutta toivo, joka näkee toteutuneen, ei enää ole toivo. Kuka sellaista toivoo, minkä näkee? Me toivomme. Me emme toivo niin, että tapahtuisikohan se. Se tapahtuu samanlaisella varmuudella kuin Kristus herätettiin kuolleista. Niin kuin menee toinen Aadami, niin menemme me. Ja nyt pyhitykseen. Me muutumme Kristuksen kaltaiseksi. Me rohkaisemme toinen toisiamme viikosta toiteen näillä totuuksilla, eikö niin? Hebrealais 10. Me käymme sen kärsimyksen loppuun saakka. Vierellä ja itse. Me muutumme sen kärsivän Kristuksen kaltaiseksi. Ja ylösnouseen Kristuksen kaltaiseksi. Ei me ennen haluttu missään tekemisissä olla edes näiden kanssa, mutta nyt me olemme tulleet kuuliaiseksi Kristuksen Jumalaan. Me olemme vapaa jo itse asiassa tekemään näitä. Me emme ole enää synniorjia. Roomalais 6 jälkeen tulee Roomalais 7. Synti on vielä läsnä. Se on vielä läsnä. Me emme täysin pyhity tässä ajassa. Synti on vielä läsnä. Me taistelemme sen kanssa. Synti on läsnä joka päivä. Mutta meillä on pyhä henki, että me jo kykenemme, vaikka puolittaisesti, asettumaan Jumalan kuuliaisuuden alle. Ja se on erittäin hyvä alla. Tässä on se jo ei vielä jännite. Toisaalta meillä on annettu kaikki, mitä me tarvitsemme jumalallisuuteen, ja toisaalta me odotamme lopullista lapseksi tulemista. On olemassa 2 maailma-aikaa, nyt tämä aika ja tuleva aika. Me odotamme sitä tulevaa aikaa, vaikka se tuleva aika on jo murrettu ylösnousemuksen kanssa. Tämä on, kun hän sanoo tässä Roomalais 6:22. Te olette synnistä vapautettu ja teistä on tullut Jumalan palvelijoita. Teidän hedelmänne on pyhitys. Se hedelmä on lopulta se Kristuksen kaltaisuus meissä. Veljet ja sisaret, syleilkäämme sitä kärsimystä, tulkaamme vierelle. Katsokaamme sitä kaveria, joka on Jumalan kuva, joka on yhdistetty Kristukseen. Sä vietät iän kaikkiseen hänen kanssa. Hän on lahja sinulle, joskus vaikea lahja. Amen. Joskus vaikea lahja. Mutta Jumala on antanut juuri sen henkilön, juuri siihen, juuri sen seurakunnan hiomaan sinua. Älä karkaa. Jumala haluaa tehdä työtä sinussa ja hänessä. Etsikäämme Jumalan valtakuntaa. Näin ihminen muuttuu. Hän muuttuu. Hän pienenee itsessä ja hän suurenee Kristuksessa. Mä lopetan tähän illustraatioon, jonka opin muutama viikko sitten. Kun ihminen liitetään Kristukseen, sinä olet täällä ja Kristus on täällä. Me ollaan Kristuksen vihollisia, mutta Jumala armahtaa meidät ja vanhurskauttaa ja liittää meidät Kristukseen. Nyt me olemme Kristuksessa. Meidät on vanhurskautettu. Ja nyt hän alkaa tekemään työtä sinussa Kristuksen kaltaisuuteen. Hän hioo sinua. Ja se työ päättyy uudessa luomakunnassa, että elämä ei pääty. Sinusta tulee Kristuksen kaltainen, täydellisesti kuuliainen Jumalalle ja rakastava lähimmäinen selle Kristuksen kaltainen. Ja tämä on se kirkastuminen. Vanhurskauttaminen progressiivisesti sinne kirkastumiseen saakka. Eikö Jumalan armo, käsittämätön armo, jossa hän lupaa tehdä sen työn loppuun saakka, jotta me muutumme hänen kaltaisekseen. Ja näin Jumala saa kunnia ja hän vapauttaa meidät siitä synnin orjuudesta. Tämä on se meidän hedelmämme, eli se pyhitys. Rukoillaan. Herra, me kiitämme tästä Paavalin sanasta, sinun sanastasi. Kiitos siitä, että sinä olet julistanut jumalattomat me vanhurskaiksi ja nyt muutat meitä sinun lapsinasi, sinun poikasi kuvan kaltaisuuteen. Herra, tässä huoneessa on useita kärsiviä ihmisiä
Herra, minä rukoilen heidän puolestaan, että heidän kärsimyksissään ylösnousemuksen toivo vaan vahvistuisi ja sinä muuttaisit heidän karakteriaan Kristuksen kaltaiseksi. Ja auta niitä meistä, jotka ei ole juuri tällä hetkellä kärsimyksissä, nähdä nämä kärsimykset ja osallistua niihin, eikä ylen katsoa. Herra, anna meille tämä armo näyttää tämä todellisuus, että meidät on liitetty Kristukseen sekä kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Minä rukoilen näiden veljien sisarusten puolesta ja meidän kaikkien puolesta, että kasvata meitä tämä kuuliaisuuteen sinussa. Jeesuksen nimessä, amen.